No niin, rautaa rajalta yritettiin tuoda hattujen muodossa ja taistelutahtoa Mosalta. 10-6 takkia kuitenkin. Ja ensimmäinen erä oltiin aika hukassa, otettiin liikaa jäähyä. Toiseen erään oli todellakin taisteltava Mosa-bändin porukka ja pystyttiin hyvin pääsemään peliin mukaan. Viimeinen erä nyt oli mitä oli. Oli meillä mestoja alussakin heti ja kaveri vaan rokotti ja voitto heille. Ja tamperelaiset sarjataulukossa näköjään ylemmäksi taas. Se mitä niin ottelussa voi sanoa, niin yksi käännekohta oli varmasti maalivahti Rasmus Hasun huutelut, kaikki menee ja joka päästi niin sanotusti erään taas uudelleen drivea ja taistelutahtoa ja mukaan peliin. Ei ehkä niin urheilijamaista käytöstä, mutta tämmöistä välillä tapahtuu. Tästä on hyvä jatkaa kuitenkin. Meillä on vielä taistelutahto, hyvä tilanne pisteissä, joten mitään ei ole vielä menetetty. Tammikuun näyttää kyllä todellakin suunnan, mitä tulee tapahtumaan sarjassa, mutta äärettömän tiukkaa tämä on. Onko tämä stop häviö-meininki sulla nyt tässä hatussa? On, ja mä en halua kuunnella semmosia huutoja, että kaikki menee. Kiitti.